Minä olen nähnyt, mitä tulee syntymään ja tapahtumaan näillä tienoilla. Ah, siellä on lisää kolikoita. You can touch me if you pay. Olen Kalero Palsa. Ihan mukasi on käyttänytkin niin tutulta. Maailma on voimakkainen kiertopalkinto. Itse Kurosen Maija teki ilmoituksen, että yöllä sen sänky olisi ryöminyt jonkunnäköinen elukka. Pilasit multa koko elämän, äitiskää. Sinusta tykään nyt. Mihin? Sinulla on matka.